My comeback and this video were made possible by RSH Esports Company. You can read more about it in the description below. 3, 2, 1, go! Kolme, kaksi, yksi, aja! Vasemmeliä. Kirraa. Oikein kolme. Kirraa. Vasemmeliä. Kirraa. Suoraks. Heti. Vasen täys. Vasen viis. Oikein neljä. Vasen viis, vasen kuus, vasen täys, oikein neljä, vasen täys, yli lipu, vasen neljä, kirraa, vasen kolme, oikein neljä, vasen neljä, kirraa, oikein kuus, heti, vasen neljä, oikein kaksi, kirraa, kirraa, vasen kolme, kirraa, oikein viis. Vasen kolme. Kirraa. Yli nipu. Oikein kolme. Kirraa. Vasen neljä. Vasen kolme. Kirraa, kirraa. Oikein neljä. Kirraa, kirraa. Vasen neljä. Kirraa. Vasen neljä. Oikein neljä. Kirraa. Vasen neljä. Levenee. Oikein kuus. Pitkä. Vasen viis. Kirraa. Oikein viis. Kirraa. Vasen kuus. Pitkä. Yli lipu, keskeltä. Vasen kuus. Oikein neljä, kirraa. Vasen täys, oikein täys. Vasen täys, oikein kuus, vasen kuus. Maali.